Nyt tarkkana, tarkkana. Se on tämän muotoinen. Joo, hei. Naapuriapua, hei. Noniin. No ja sitten viimeinen. Viimeinen, Juho. Tietenkin mä olisin jo ottanut, että Juhos normaali luokassa ollut opiskelemassa. Mutta realisti pitää olla. Hei, sä tavoittelet koirasanaa nyt. Kyllä mä saisin jo viestejä, että Juhon kohdalla se ei vielä tule onnistumaan opettaminen normaali luokassa. Meillä on hyvin huonoja mittareita siitä, että kuinka huonosti lapset voivat, koska niitä pitäisi tietää, että kuinka hyvin huonosti he voivat aikaisemmin, että onko tämä tilanne oikeasti pahentunut, mutta kyllä se vaikuttaa pahentuneelta. On vaikeastikin oireilevia, mielen vaikeista häiriöistä kärsiviä nuoria on hurjan vaikea saada nuorisopsykiatrien osastohoitoon, ja osastoille on kyllä jonoa aika tavalla. Tällä lailla rajuoireisia, nimenomaan siis alle murrosikäisiä lapsia, ei 80-luvulla, ei 90-luvun alussa ollut lainkaan. Että meillä on jatkuvasti alkuun suorastaan niin kuin kaksinkertaistu vuosittain semmoista välittömän sairaanhoidon tarpeessa olevien lasten lukumäärä. Kaikki maailmassa! Älä boui! Autot varikolle, ettei tuota. Tällä hetkellä Juho on nyt 11 vuotta. 11-vuotias reipas mies. Mieheksi sitä voi sanoa, koska me käydään saunomassakin aina 2 miestä. On tästä miesten ilta aina saunassa. Se kato, tuossa on puu kaatunut puu. Aloitetaan sillä lailla, että Tuomo valitsee. Samio! Hei, ai sori. Sami puu. Istumaan. Joo. E. Joo, älä niin L. L. Joo. O. Joo. U. Sanoiko se U? No hei, 1 virhe sallitaan. Otetaan äkkiä pois. Mikä on viimeinen kirja? 2 otteita. Talotarjous. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuomolla on 6 pongua. Eikö tuolla verenpaine nouse tämmöisessä luokassa? No, ajoittain nousi. Onko villiä poikia? Joo, nämä on tämmöisiä vilkkaita ja sanotaanko, että sellainen päämurhe niin on tämmöinen tarkkaavaisuushäiriö. Ja siihen liittyy. Nämä on semmoisia innostuvia poikia, jotka toisaalta innostuu, mutta sitten niitä on vaikea saada palautumaan taas tähän normaaliin päiväjärjestykseen. Juhon äidinkielen koe, jonka varmasti lukikin eilen vai lukiko? Se on tämä, joka tänään tehtiin. Joo, tänään tehty. Ja siinä näkyy nyt, oli justi lukiopettajan kanssa tuossa puhetta, että sanatasolla niin näkyy vielä nämä äänteiden kestovirheet ja samaten on jonkun verran sitten vaikeuksia esimerkiksi tuolla engäänteessä. Mutta että kaiken kaikkiaan, jos viime vuoteen vertaa, niin tämähän on tosi hyvä. Tuo on, niin kuin näet, niin onnistunut aika hyvin. Se on tärkeintä, että se on vastannut kaikkiin. Niin onkin. Miten koulunkäynti maistuu? No menee ihan kivasti. Aika kuluu siellä. Sitten pääsee koulun jälkeen kaveritten kanssa leikkiin. Mikä aine on sun lempiaine? No tuo liikunta yleensä koulussa on hauskin. Teillä on aika villi luokka. No pojat sellaisia aina niin pienempiä. Ainakin sellaisia leikkiä kiusottelijan sitten leikkii kovia, vaikka ei oikeastaan olekaan. Pia. Ai jaa. Pia. Jaa, pitääkö munkin laittaa lasit päähän? Kyllä se ilmeni silloin kun aikaisemmalla kotikunnassa Kemissä kun asuin. Kyllä ne ongelmat niin tuli mulle selville, että jotakin on pielessä, mutta mä en oikein tiedä, että mitkä ne väylät on, mistä mä hakisin apua. Että nämä Juhon käyttäytymishäiriöt oli just semmoisia, että voisin kuvitella, että niistä olisi isommasti keskusteltu vaikka koulun kanssa. Mutta tuli semmoinen tunne, että kyllä koulussa tiedetään, että kaikki on kunnossa, vaikka se käyttäytyminen häiriköiden. Että se voi olla, että se häviää jonkun ajan kuluttua, mutta että
Ei Juhon kohdalla käynyt näin, että se oli se ensimmäinen vuosi, kun Juho aloitti koulun Kemissä, 96. Että se oli semmoista takkuamista koko ajan. Meinaatko, että isi voisi näyttää? 97 syksyä muutettiin Seinäjoelle ja samaan aikaan tapasin sen nykyisen vaimoni sitten. Mä sitten sain Juho laitettua uudestaan ekaluokalle Seinäjoelle. Ja ei sitä kestänyt kuin viikon päivässä koulunkäyntiä, niin kuraattori otti yhteyttä. Sanoi, että nyt on jotakin pielessä, että ei taho oikein tuo koulunkäynti luista, että onko ollut aikaisemmin jotakin tämmöisiä ongelmia. Niin kuin tavallaan Seinäjoelle kuraattori alkoi niin kaihelemaan näitä ongelmia. No Juho täällä. Ja onko se Kimmo siellä? Juhon laitoshoito ei kestänyt sinänsäkö aika minimaalisen määrän verrattuna, miten lapset on Jukku. Että ensimmäinen sairaalajakso tuli Juholla sillä tutkimuksessa tuolla sairaalaosastolla. On tämmöinen 2 viikon tutkimusjakso, jossa niin tavallaan kartoitetaan lapsen ongelmat ennen kuin on mahdollista päässä psykiatriselle osastolle. Tämä joulukuussa 97 tehty diagnoosi oli semmoinen, että Juholle annettiin tämmöinen mahdollisuus, että hänellä on mahdollista päässä psykiatriselle osastolle, mutta sitten sinne voi päässä vasta 1-2 vuoden kuluttua, riippuu tilanteesta, jonot on niin pitkä. Mutta tähän helmikuussa 98 tapahtui tämä aika tämmöinen kova konflikti opettajan kanssa, joka nopeutti. Hän pääsi heti sinne jo muutaman kuukauden kuluttua sinne osastolle. Hän oli siellä se 2 kuukautta. Ja tämä 2 kuukautta on tämmöinen minimaalinen aika, että lapset ovat vähintään tämmöisen 8 viikon jakso. Ja joku voi olla 2 vuottakin, riippuu vähän tilanteesta. Mutta se, että kun Juho oli vain 2 kuukautta siellä, niin antoi ymmärtää, että ei ongelmat olekaan niin pahat kuin sun kuvitella. Että mitä vähemmän aikaa osastolla on, niin se paremmat on oltava.